oli tuomittu 4 päiväksi eristysselliin. Tiesin, mikä minua odotti. Pilkkopimeä ja kostea maakellari, jossa moni oli lähes seonnut. Maaliskuun kylmyys tunkeutuisi luihin ja ytimiin, mutta en voinut mitään. Mentävä oli. Nykyisin yliopistokäytössä olevalla Sirkkalan kasarmialueella oli vuoden 1918 tapahtumien jälkeen noin 3000 punavankia. Vankileirillä teloitettiin vain 1 vanki, mutta sitä useampi kuoli nälkään ja kurjissa oloissa riehuviin tautiepidemioihin. Sirkkalan vankileiri suljettiin jo heinäkuussa 1919, mutta leirillä surmansa sai eri arvioiden mukaan 120–175 vankia. Vuoden 1918 alussa tilanne maassa oli hyvin kireä. Suurtyöttömyys ja elintarvikepula tekivät elämästä kurjaa. Halusi tehdä jotain, joten liityin työväenkaartiin. Vaikutti siltä, että yhteenotolta ei voisi enää välttyä. Valkoiset pakenivat pohjoiseen, sillä Turku oli punaista aluetta. Itse siirryin Tampereen lähelle taistelemaan valkoisia vastaan. Huhtikuussa olimme kuitenkin häviämässä taistelun. Meidät kaikki vangittiin, tuhansia miehiä ja naisia. Palasin Turkuun kesäkuun alussa, kun minut siirrettiin Sirkkalan vankileirille. Siellä olot olivat paremmat kuin Tampereella, vaikka siltikin kurjat. Hei, mikä toi on? Ai toi risti. 353. Mikä? 353 on ton ristin nimi. Se on muistomerkki punaisten vankileiristä. Tällä paikalla oli sellainen kansalaissodan aikana. Valkoiset sodan uhrit saivat komeat muistomerkit heti sodan päätyttyä, mutta punaiset saivat odottaa omiaan pitkään. Sirkkalan leiri sai muistomerkkinsä vasta vuonna 1994. Se on eletön risti, joka ruostuu Kurjenmäen kentän rinteeseen. Nykyisin vanhoja rakennuksia yhdistämään on rakennettu moderni nivelosa muodostamaan alueesta rakenteellisesti selkeän kokonaisuuden. Uusien toimistohuoneiden keskellä palan historiaa voi huomata seinillä, joissa vanhoja värikerrostumia on raaputettu näkyviin. Rakennuksen sisustuksessa yhdistyy moderni ja vanha, mutta riittääkö tämä meille, vai pitäisikö alueella olla näkyvissä myös muunlaista historiaa? Kun katson nyt tätä vanhaa vankileirin aluetta, huomaan, että paljon on muuttunut. Entisten punaisten ja valkoisten jälkeläiset kulkevat täällä vierekkäin, eivätkä enää muista, keitä heidän esi-isänsä olivat. Kansalaissodan muisto on täällä unohtunut. Itse näen vielä sieluni silmillä, kuinka miehet ja naiset kuolivat viereltäni yksi kerrallaan. Ajat ovat muuttuneet paljon, mutta älkää silti unohtako meitä ja kärsimyksiämme, ettette toistaisi meidän virheitämme. Turku brändää itsensä historialliseksi. Miksei yliopistokin voisi auttaa siinä muistamalla rakennustensa historiaa? Ei kaikkia historiaa tarvitse muistaa. Sisällissota voi olla liian arka aihe joillekin ihmisille. Haluaisitko sä kuulla, että joku on kärsinyt samassa paikassa, jossa sä opiskelet? Sirkkalan historiassa on muutakin kuin kärsimystä. Miten sitä historiaa mukaan voisi tuoda esille? No jos vaikka pistettäisiin Sirkkalan nivelosaan pystyy joku pieni näyttely, vaikka vain yksi vitriini. Tai kannustetaan opiskelijoita tekemään opinnäytetöitä Sirkkalasta. Joo, niistä voisi pitää jonkun seminaarin, tai sitten jotain historian elävytyspäiviä. Niin, mutta hyödyttääkö se mitään? Sirkkalan kasarmilla pitävät majansa historian, kulttuurin ja taiteiden tutkimuksen laitoksen oppiaineet. Oman ja toisen menneisyyden ymmärtäminen on olennainen osa näiden oppiaineiden perimmäistä tarkoitusta. Miksi sitä ei aloitettaisi omasta opiskelu- ja työympäristöstä?